Nyt olisi taas päivän pukeutumisen aika ja mun kädet näyttää ihan hirveältä eilisen itserusketta jäljiltä. Mut joo, mulla ei oikeastaan tänään mitään kummempia suunnitelmia. Ehkä niin kun me tehdään viiderin kanssa jotain, mutta ei kumpikaan meistä vielä tiedä mitä. Sen mä ainakin tiedän, että mun pitäisi nyt lähteä hakemaan nopea lounasta. Kello on jo 2:30. Ja mä oon syönyt vaan aamupalan. Mä näytän tässä samalla mun eiliset kinatriko-ostokset. Kaikkialla on nyt näitä kesäaleita. Mä ostin sieltä kaksi eri paitaa, niin mä näytän ne nopee ennen kuin mä laitan päivän asun päälle. Toinen niistä ostoksista oli tämmönen söpötoppi. Mä oon halunnut tällaista siis tosi pitkään ja musta tuntuu, että on ollut niinku viime kesänä ja tänä kesänä niinku se NS-kesun... NS-kesän perustoppi. Musta tuntuu, että aina niinku tulee tällaisia tietyn tyylisiä vaatekappaleita, joita pidetään ehkä tietyn sesongin niinku semmosena niinku perusvaatekappaleena, ja musta tuntuu, että tää toppi on ollut niinku yksi. Ja mä oon halunnut tällaista nyt tosi pitkään, mä oon yrittänyt etsiä kans second handina, mut ei ole löytynyt mun koossa koskaan. Mä ostin tän, tää oli -70%, niitä maksoi vaan 9 €, joten mun mielestä oli ihan sikakiva löytää. Sit toinen, siis tää on hyvä, kun mä bongasin tän siitä rekiltä, ja Viidan oli saman tien silleen, että sä oot nyt tollaista ihan sairaan kauan, ja niin, siis niin olen. Tää on tämmönen todella niin kuin oversized. Tää on niin älyttömän pehmeä. Mä en koskaan halua pestä tätä, koska mä haluan, että pehmeys vaan pysyy. Mut anyway, niin siis tää on ihan vaan tämmönen perus neule. Siis tässä on tosi simppeli, että täällä ei ole mitään kummallista resoria tuossa hihassa tai täällä alapuolella. Tässä on tosi iso pääaukko. Ja siis tää istui niin söpösti mun päälle. Ehkä mä näytän nopea. Siis kattokaa nyt kuin söpö. Siis tää on niin vaan tämmönen ihana oversized. Mut joo, tää oli 12 € tosiaan ja sit tää oli niinku 9 €, ne molemmat oli -70%. Mut joo, nyt mä aion laittaa mun päivän asun valmiiksi ja siihen mä ajattelin itse laittaa tän. Joten mä tuun kohta takas. Mä oon niinku niin semmonen ihminen, että mua ei oikeasti kiinnosta mitä jengi pukee päälleen. Se ei oo koskaan mun asia. Kaikki laittaa päälle, mitä itse niin kun kokee parhaimmaksi ja mukavammaksi ja niin kun oman tyylisekseen. Mutta yksi asia, mitä mä en kestä, ihan sama mikä vaate, ihan sama ketä se ihminen on, on jos ei ole leikannut näitä, niin kun tiedättekö, kun tässä tulee nämä niin jotain henkareita varten, nämä jutut. Ja jos ne näkyy ja näitä ei ole leikattu, se on mun yksi isoin pet peeve, mitä tulee niin kun vaatteisiin tai muotiin. Mutta joo, millään mulla ei ole väliä, mutta toi on joku semmonen, että mua niin kun ärsyttää ja mä en tiedä minkä takia. Ja toinen juttu on, mitä mä en ymmärrä, mikä jengi ehkä ärsyttää on... Tai en mä muutenkaan koskaan ymmärtänyt, että miksi jengi ärsyyntyy muiden vaatteista, koska mun mielestä se on niin outoa. Koska se, mitä sä laitat päällä, ei se liity muhun mitenkään, niin miksi mä ärsyntyisin? You know, en mä tiedä. Nopea räntti, nyt mä puen. Okay, nyt mä oon saanut puettua. Tää tosiaan toppi oli sieltä Kinatrikosta. Ja sit mä ajattelin, että mä laitan tän ihanan brändi at Melville hameen. Musta on jotenkin tuntunut, että mun on ollut vähän vaikeuksia niin kuin stylata tätä hametta minkään tietyn yläosankaan, mutta mä oon niin iloinen, että mä löysin tän, koska mun mielestä menee niin hyvin yhteen. Korvakoruiksi mä aion laittaa nää leveät kultaiset korvakorut, todella simppelit. Mä aion laittaa nää niin kuin tällaiset leopardis loafferit. Ja nyt mä ajattelin, että mä lähden hakemaan sushia lounaaksi.